Tiedät möylineesi pahasti, kun vihollisesi haastavat luurankosi oikeuteen. Joten miten päädyimme tähän? Historiallisesti faktat, osa 1. Nykypäivänä meillä ei ole juuri tietoa Paavi Stefanus 7. Tai oliko se 8? Historioitsijat eivät ole varmoja siitä, mutta yksi asia, jonka tiedämme, on hänen paavikautensa mieletön tarina. On vuosi 897. Kuinka Stefanus päätyi paaviksi, ei ole varmaa, mutta tiedämme, että häntä tuki vaikutusvaltainen roomalainen suku, joka ei juurikaan pitänyt silloisesta paavivallasta. Stefanusta edeltävä paavi, Paavi Formosus, on nyt maannut haudassaan rauhallisesti 7 kuukauden ajan, mutta tämä rauha ei tullut jäädäkseen. Paavi Stefanus ei kerta kaikkiaan voinut sietää edeltäjäänsä. Hän vihasi tätä niin suunnattomasti, että eräänä varhaisena tammikuun aamuna Roomassa Paavi Stefanus käski kaivaa Formosuksen ylös haudastaan. Ja niin tämä ylöskaivettu ruumis raahattiin keskelle Roomaa, missä Formosuksen mätänevä ruho pönkitettiin valtaistuimelle, ja häntä puolustamaan tuotiin yksi hänen entisistä papeistaan. Stefanus syytti Formosusta laittomin keinoin paaviksi nousemisesta. Hänen syytöksensä olivat hyvin epämääräisiä, mutta paavina hänellä oli runsaasti valtaa ja pian täysin vilpittömän oikeudenkäynnin jälkeen ruumis todettiin syylliseksi. Formosukselta riistettiin hänen arvonimensä paavina ja kaikki hänen työnsä virassa mitätöitiin ja kumottiin. Eikä siinä vielä kaikki. Syylliseksi tuomitsemisen jälkeen Stefanus leikkasi Formosukselta irti ne 3 sormea, joilla hän oli eläessään antanut siunauksia. Lopulta ruumis heitettiin vierasmaalaisille tarkoitettuun hautaan, ei samaan, josta se oli aiemmin kaivettu. Ja sitä voisi luulla, että tarina päättyisi siihen, mutta tämä oli vasta alkusoittoa. Pian hautaan takaisin laskemisen jälkeen, nyt vain 7 sormen kerran, Paavi Stefanus määräsi Formosuksen kaivettavaksi ylös jälleen kerran ja käski tämän ruumiin heitettäväksi jokeen. Ja niin joessa virta vei Formosusta halki koko kaupungin kaikkien nähtäväksi. Ei liene yllättävää, että roomalaisia ei miellyttänyt nähdä edesmenneen paavinsa joutuman silvotuksi jopa kuoleman jälkeen. Stefanuksen esittämät syytökset ruumista vastaan olivat epämääräisiä, ja todellisen vihan taustalla oli ilmeisesti se, että Formosus oli eläessään nimittänyt Stefanuksen piispaksi kirkkoon, jonka kanssa tämä ei ollut samaa mieltä. Ennen pitkää Formosuksen ruumis rantautui Tiberin rannalle, ja useiden huhujen mukaan ruumis alkoi tekemään ihmeitä. Lopulta eräs munkki vei ruumiin huolehdittavaksi. Rooman väki oli raivoissaan, ja Paavi Stefanus sai pian tuntea karvan piston. Hiukan skandaalin jälkeen Roomassa syttyi valtava kansannousu, ja Stefanus heitettiin vankilaan, josta kuukauden kuluttua hänet tuomittiin kuolemaan kuristamalla. Paavi Formosuksen paavius palautettiin pian, hänen mustamaalaamisensa kumottiin ja säädettiin laki, jonka mukaan ketään ei voi enää kuolemansa jälkeen saattaa oikeuteen tai vainota teoistaan. Tämä on merkillinen tarina Paavi Stefanus 7. tai 8. vihasta Formosusta kohtaan.